found something. Just give me 3 hours. 16-year-old girl. 16! Five, Roger. Code 6. Do you need an additional unit? Escort jälleen 16. marraskuuta. Silloin etsitään miestä, joka on persoonallinen, elämää rakastava pojankloppi. Ulkonäöllä ei ole merkitystä, mutta leveä hymy palkitaan. Mä olen Noora, 23-vuotias, asun Helsingissä. Opiskelen taidekorkeassa teollista muotoilua. Vapaa-ajalla niin mä harrastan aika paljon kouluun liittyvää, että se menee siihen piirustamiseen ja kaiken näköiseen väsäilyyn. Mun miesmakuni on semmonen, että on mahdollisimman persoonallinen, sit lähtee hyvää läppää ja sit se osaa kantaa itsensä, että sillä on itsevarmuutta ja sillä on leveä hymy. Se on tärkeää. Me lähdetään matkalle Irlantiin, jonnekin Dublinin liepeille. Mut ehkä muhun on aina purrus se tietty tunnelma, mikä Irlannissa on, ne vihreät nummet ja sitten ne puhuu hauskalla tavalla. Mikäli haluat lähteä Nooran kanssa Irlantiin, lähetä hakemus tänään. Hakuaika päättyy maanantaina 10. marraskuuta kello 24. Mies, haluatko naisseuraa? Soita 0700 14 14 14. Sensuroimaton. 0700 123 456. Haluttua tavaraa 123 456.